Joku näyttää peukkua jossain. Kyllä, jees. Hei, lämpimästi tervetuloa kaikille seuraamaan keskustelua, joka järjestää siis Green Building Council Finland. Se on järjestö, jonka tavoitteena on varmistaa, että kiinteistö- ja rakennusala saavuttaa hiilineutraaliuden vuoteen 2035 mennessä. Eli rakennusala hiilineutraaliksi vähän reilussa 10 vuodessa. Aikamoinen tavoite. Järjestöllä on yli 300 kiinteistö- ja rakennusalan toimijaa kuitenkin jäsenenä, eli se on saavuttanut juuri sellaista huomiota kuin tarviikin. Tänään täällä on rakennusalaa edustamassa mahtava porukka. Seuraavat puhujat, eli meillä on tässä Henna Helander, arkkitehti, joka on ottanut vahvasti kantaa rakennusten purkamisesta ja suojelusta ja sen sellaista asioista. Sitten meillä on Sami Maukonen, suunnittelutoimisto Amerikan toimitusjohtaja ja arkkitehti, kollega myöskin. Sitten meillä on Miisa Tähkänen, joka on tämän järjestävän seuran Green Building Councilin johtava asiantuntija. Ja Riku Patokoski, joka on asunto- ja betonista rakentavan rakennusliike Bonavan toimitusjohtaja. Betonistakin. Ja mä oon Samppa Lappalainen, on arkkitehti ja JKMM-arkkitehtien toimitusjohtaja. Ja intohimosta taloihin myöskin sitten kotisohville tuonut Grand Design Finland-ohjelman kautta talonrakennusprojekteja. Mutta kerro sä vaikka Miisa alkuun, kuka sä oot, miksi sä oot täällä, miksi sut on pyydetty tänne ja minkä takia oot täällä? Joo, kiitos paljon. Niin kuin Samppa tuossa mainitsikin, niin Green Building Council Finland on 300 rakennusalan firman toimialajärjestöjä. Me erotaan tyypillisistä toimialajärjestöistä ehkä sillä tavalla, että meidän firmat ei keskity yhteen tiettyyn toimintaan, vaan me katsotaan koko rakennusalaa. Eli siellä on urakoitsijat ja suunnittelijat ja rakennustuoteteollisuus ja kaikki yhdessä. Mutta se juttu, mikä niitä firmoja yhdistää, on se, että heitä kaikkia kiinnostaa ilmastonmuutoksen hillintä ja ympäristöystävällinen rakentaminen ja se oman toiminnan kehittäminen. Ja meidän firmoilla on yhteisiä tavoitteita hiilineutraaliuteen liittyen, kiertotalouden kehittämiseen, mutta sitä varten tavallaan tarvitaan myös tukea sekä ihan kuluttaja-asiakkaalta, mutta myös lainsäädännöstä, ja sen puolesta olen täällä tänään puhumassa. Okei, tervetuloa. Olisiko Sami vaikka seuraavaksi? Joo, kiitoksia. Tosissaan suunnittelutoimisto Amerikan toimitusjohtajana arkkitehtina toimii, ja me Amerikassa tehdään pääsääntöisesti korjausrakentamiseen liittyvää kiinteistöjen kehitystyötä ja suunnittelutyötä, ja ollaan oltu aktiivisena kehittämässä korjausrakentamisen vastuullisia ja kestäviä suunnittelumalleja. Ja täällä Porissakin on tänään ollut tosi mukava nähdä ja kuulla asiasta keskustelua, ja ollaan täällä kertomassa omia kokemuksia ja oppimassa muilta. Kiva, tervetuloa. Kiitos. Riku. Joo, mä oon Riku Patokoski ja Bonava Suomen toimitusjohtaja. Toiminut rakennus- ja kiinteistöalalla yli 20 vuotta erilaisissa tehtävissä, mutta aina tällä yksityisellä puolella eri yrityksissä. Ja tällä hetkellä rakennutamme ja myymme koteja Tampereella, Turussa ja pääkaupunkiseudulla. Ja miksi mä oon täällä, niin mä toivon, että mä olen siksi, että vastuullinen liiketoiminta on todella lähellä mun sydäntä. Mä suhtaudun siihen intohimoisesti ja sillä tavalla mä haluan yritystä johtaa. Hyvä, kuullaan lisää kohta siitä. Ja vielä Henna, kerro sä, miksi sä oot täällä? Joo, mä oon Arkkitehtiliiton entinen puheenjohtaja ja tällainen, voisiko sanoa, niin kuin arkkitehtuurialan ääni ollut 5 vuotta. Ja mä huomasin, että sillä äänelle on tässä Suomen maassa kyllä todella suuri tarve. Rakentaminen on niin paljon muutakin kuin vaan sitä teknistä ja taloudellista toimintaa ja siitä muistuttaminen ja ylipäänsä niin kuin tällainen suuri kulttuurinen muutos, joka on niin kuin poreilemassa tuolla pinnan alla, niin se vaan niin kuin vaatii niitä ihmisiä, jotka tulee ja puhuu asioista suoraan ja joilla on myös vähän ehkä sitä kokemusta, niin kuin mullakin on tästä kunnallisesta puolesta ja yksityisestä puolesta. Joo, näin. Ja voin tässä julkisesti arkkitehtikunnan puolesta sanoa kiitokset, että olet ollut rohkea ja tuonut niitäkin asioita esille, josta välillä arkkitehdit ei uskalla sanoa ääneen, kun pelkää, että joku tilaaja ottaa nokkiinsa. Kiitos. Katsotaan, saanko mä vaihtumaan tämän. Laite on päällä. No niin, yes.
Okei, eli taustalla näkyy nyt kuva, johon on kerätty armotonta dataa rakentamisesta ja rakennetusta ympäristöstä. Siellä on esimerkiksi tämmöinen tieto, että rakentaminen ja rakennettu ympäristö aiheuttaa 35% kaikista maailman hiilipäästöistä. Meidän toimiala kuluttaa puolet kaikista tarvittavista raaka-aineista ja luonnonvaroista joka vuosi. Me tuotetaan 30% kaikesta syntyvästä jätteestä ja meidän toimiala, rakennukset ja rakentaminen kuluttaa 40% kaikesta energiasta maailmassa. Ja järkyttävä fakta myöskin tämä, että rakennuksia käytetään keskimäärin vain vähän reilu 40 vuotta. Jos itse olisin 70-lukulainen toimistotalo enkä arkkitehti, niin olisin jo romukopassa. Ja oleellisin pointti ehkä se, että mihin nyt on herätty vasta hiljattain, on tämä, että puolet rakennuksen kaikista päästöistä, eli rakentamisesta sen elinkaaren loppuun saakka muodostuvista päästöistä syntyy sen rakentamisvaiheessa. Eli se valtava piikki päästöjä ja hiilidioksidi syntyy juuri silloin, kun se rakennetaan. No, arvon asiantuntijavieraat, haluaisin kuulla nyt teiltä, mikä näissä faktoissa erityisesti puhuttelee tai huolestuttaa teistä kutakin eniten, ja minkälaisia ajatuksia näistä teille herää. Olisiko Miisa vaikka aloittaa? Joo, mä voin aloittaa. Mä lähtisin ihan tuonne ylänurkkaan, eli tuonne ensimmäiseen 35% kaikista hiilipäästöistä. Et ilmastonmuutoksestahan puhutaan aika paljon sen takia, että se on kiihtyvällä tahdilla vakavammaksi muuttuva ongelma, ja meillähän on enää noin 6 vuotta siihen 1,5 asteen siirtymään, johon Pariisin sopimuksessa on sovittu, että sitä ei tulla saavuttamaan, mutta koko ajan se lähemmäs sieltä tulee, ja tänä keväänä itse asiassa niin kuin hetkellisesti saavutettiinkin jo se 1,5 astetta, ei toki koko vuoden tasolta, eli sieltä se tulee kovaa vauhtia, ja siellä jotain pitäisi tehdä. Kuitenkin 35% kaikista päästöistä, eli yli 1/3 semmoiselta alalta, josta ei juuri puhuta. Et toki niin kuin osa siitä johtuu energiateollisuudesta, mistä kyllä puhutaan, mutta siellä rakentamisesta itsessään ei puhuta tarpeeksi. Ja tavallaan toi, että se on 35% siitä kaikesta, niin on mun mielestä jo niin iso luku, että sen pitäisi olla yksi niistä isoimmista ongelmista, jota ratkaistaan yhteiskunnallisessa keskustelussa. Olisiko Sami halunnut jatkaa? Joo, kyllä suunnittelijana, kun me ollaan siellä aika alkuvaiheessa hankkeita ja siellä tehdään aika paljon määrittelytyötä, joka sitten näkyy näinä lukuina, niin kyllä se hiilipiikin vähentäminen on todella tärkeää. Eli hiilipiikki tuossa syntyy rakentamisessa, rakennuselementtien valmistamisesta, kuljettamisesta ja itse rakentamisesta. Ja valtava kasvihuonepäästömassa, 50% koko rakennuksen elinkaaren aikaisesta päästöistä syntyy siellä siinä vaiheessa, kun rakennus on syntynyt, siinä vaiheessa, kun rakennus on otettu käyttöön. Ja erityisesti haluaisin, että korjausrakentamisen osalta tämä prosessi nopeutuisi. Et nyt uudisrakentamisen puolella se on jo käynnissä ja korjausrakentamisen puolella vasta rakenteilla, ja sitä pitäisi mun mielestä nopeuttaa huomattavasti nykyisestä. Mites Riku, mikäs huolestuttaa tai millaisia ajatuksia herää näistä luvuista? No, mua puhuttelee kyllä kaikista eniten myös nämä päästöt. Se on tietenkin kiinteistörakennusalalle ominaista, mutta sitten myös tuo energia. Ja nämä on myös sellaiset asiat, missä niin kuin me yrityksenä on lähdetty tekemään töitä. Fokus toisaalta materiaalivalinnat, millä me pystytään vähentämään meidän päästöjä, esimerkkinä vähähiilinen betoni, joka on kuitenkin kohtuullisen uusi tuote, mutta jota on lähdetty rohkeasti pilotoimaan ja löydetty sieltä mahdollisuus pilottikohteessa jo -11% pois materiaalien päästöistä. No sitten toinen puoli, toi energiatehokkuus. Kun me rakennutetaan taloja, niin joo, kyllä elinkaarisuunnittelussa on paljon pidempi kuin toi 43 vuotta. Et mun mielestä siitä jo niin kuin pitää lähteä, että se elinkaari suunnitellaan 50-100 vuotta mieluummin sille kiinteistölle. Ja sitten sitä energian kulutusta tarkastellaan sen koko elinkaaren ajalle. Se on valitettava totuus, että se hiilipiikki tulee siinä rakentamisvaiheessa alussa, mutta
mitä energiatehokkaampia ratkaisuja me tehdään, niin sitä kestävämpi se kiinteistö on sitten koko elinkaaren ajan. Ja tästä niin kuin yksi esimerkki, ennen kuin jatkat, niin 2019 meillä ei ollut rakenteella yhtään A-energialuokan kerrostaloa. 22 alussa, vähän sen jälkeen kun olin aloittanut Bonavalla, me tehtiin päätös, että me rakennetaan kaikki uudet alkavat kohteet A-energialuokkaan. Kuulostaa ehkä pieneltä, mutta se on konkreettinen askel. Tällä hetkellä siellä on yksi vanhempi kohde, joka ei ole A-energialuokkaa. Kaikki muut on rakenteilla olevat kohteet on A-energialuokkaa. Sami, haluaisitko kommentoida tätä? Ja toi on hienoa kuulla, että te olette aktiivisesti tekemässä, koska sitä tässä tarvitaan. Ja sen takia esimerkiksi tuo 50% päästöistä syntyy niin kuin rakentamisen aikana, niin se on asia, joka ei tule enää muuttumaan siitä. Ja se energia-asia saattaa parantua, kun teknologiat kehittyy ja erilaiset muut asiat. Ja sen takia minusta fokusta täytyy siirtää niin kuin enemmän siihen rakentamisen aikaisiin päästöihin. Joo, tuossa elinkaarin, kun puhutaan siitä, että kuinka pitkään rakennukset elää, niin uudisrakennuksessa hyvin huomioidaankin, että yritetään tehdä mahdollisimman kestäväksi ja joustavaksi ja muunneltavaksi. Yritetään miettiä, että voiko toimistoja muuttaa sit hotelliksi joskus tulevaisuudessa. Ja nämä on kaikki niin kuin tosi hyviä liikkeitä, jotka auttaa meitä sit 50 vuoden päästä. Mutta jos me haluttaisiin 43-lukua tuosta vähän kasvattaa, niin se olisi tärkeää siirtää se keskittyminen niin kuin niihin meidän olemassa oleviin kohteisiin. Eli ne, jotka on tällä hetkellä purkuuhan alla tai tulee olemaan purkuuhan alla seuraavan 10 vuoden päästä, että miten me voitaisiin se purku niin kuin välttää, niin se nostaisi sitä keskiarvoa niin kaikista tehokkaimmin. Miten sä, Henna, näet? Joo, ensinnäkin me rakennetaan ihan samalla tavalla kuin me rakennettiin 70-luvulla. Me kritisoidaan sitä, että 70-luvulla niin rakennettiin betonielementeistä ontelolaatta ratkaisulla. Se keksittiin silloin 71. Ja sillä samalla systeemillä me rakennetaan nyt. Me ihmetellään, että minkä takia silloin tehtiin tällaisia kertakäyttörakennuksia, ja nyt me puhutaan edelleen siitä 50 vuoden elinkaaresta. Ei rakennuksilla pitäisi olla 50 vuoden elinkaarta, sillä pitäisi olla 200 vuoden elinkaari. Me tehdään sellaisia pieniä asuntoja, joiden molemmat kantavat seinät on betonista. Ne on äärettömän epäjoustavia. Ne ei vastaa yhtään meidän tulevaisuuden elintapoihin tai tällaiseen elämäntapaan, joka pitäisi olla jotain ihan muuta kuin mitä se nyt on. Nämä asiat ei myöskään vastaa millään tavalla tähän meidän vanhusväestön lisääntymiseen, nuorten mielenterveysongelmiin. Meidän pitäisi kaikki nämä asiat huomioida meidän rakentamisessa. Ja sitten me rakennetaan ihan samalla tavalla kuin mitä me nyt niin kuin ollaan toisaalta niin kuin kritisoimassa. Ja toimistorakennukset, niin meillähän on itse asiassa 39 vuotta tämä niin kuin elinkaari. Mä en ylipäänsä ymmärrä, että minkä takia rakentamisessa puhutaan elinkaaresta, koska meidän pitäisi rakentaa niin kestävästi ja niin joustavia systeemejä, niin kuin betonipilaria, laatta tai puusta, tai sekä, että siinä olisi oikeasti jotain niin kuin tällaista näin. Täällähän on puhuttu paljon kiertotalousratkaisuista Suomi-areenassa, ja olin itse käymässä pari viikkoa sitten tämmöisessä vanhassa hirsikartanossa, tai siis se oli juuri siirretty pari vuotta sitten jostakin, ja sitä ennen kävi ilmi, että se oli ollut 200 vuotta kartanona jossain muualla, ja vielä sitä ennen 100 vuotta kirkkona. Eli 300 vuotta jo tavallaan niin kuin samat rakennusmateriaalit ollut käytössä, ja uusi elämä edelleenkin edessä. Tämä tuntuu niin kuin jännältä, että nämä meidän nykyiset palikat, joilla taloja rakennellaan, niin ne menee niin kuin romukoppaan sen 40 vuoden jälkeen. Mun on pakko jatkaa, koska syötit niin hienosti. Saanko mä sanoa kumminkin tuohon hirsijuttuun, että meillä on nyt sellaisia päätöksiä tehty, että meidän hieno hirsirakennusten systeemi, että voidaan aina käyttää nämä hiiret uudelleen, niin niistä tulee nykyisin jätettä, kun ne puretaan. Ja niistä täytyykin tehdä selvityksiä. Mutta mä palaan, Henna, nyt siihen, kun sä kritisoit sitä, mitä nykyisin rakennetaan. Mä ymmärrän, mistä sä tulet, ja se on yleistys. Kaikkihan ei rakenna niin. Esimerkiksi meidän strategiana on koko aika ollut, että me emme rakenna taloja, jossa on pelkästään pieniä asuntoja. Ja tänä päivänä olen äärimmäisen tyytyväinen siitä strategiasta, että meillä on terve huoneistojakauma, siellä on erikokoisia asuntoja talossa. Ja muuntojoustavuus, toinen esimerkki. Kyllä sitäkin tehdään. Meillä on esimerkiksi Duo-konsepti, missä me
suunnitella rakenteet niin, että vierekkäisiä asuntoja on mahdollisuus yhdistää joko rakentamisen aikana, mutta se mahdollisuus säilyy myös asumisen aikana. Ja tuo just tähän sukupolviasumiseen ja tämmöiseen vaihtoehtoon. Eli rakennusala tavallaan rakentaa samalla tavalla kuin 70-luvulla, mutta kyllä on myös erilaisia toimijoita. Joo, enkä mä niinku sitä, ja täytyy sanoa, että 70-luvun asunnoissa on ihan loistavia pohjia, että nehän on hienoja. Mutta toikin on niinku hyvä asia, mutta se, mitä mä enemmän kritisoin, on se betonin määrä, mitä me kaadetaan sinne taloon. Siinä me niinku jatketaan sitä, ja meillä on TKI-panostus meidän rakennusalalla niinku alle 0,5. Miten nyt kuitenkin tämä viimeinen ruutu täällä, eli 50% päästöistä syntyy ennen rakennuksen käyttöönottoa, niin miten te näette, että tavallaan tämä tuntuu, meillä on mielettömän tiukat tavoitteet globaalisti niin kuin vähentää meidän hiilipäästöjä ja yrittää hillitä ilmaston lämpenemistä tai kuumenemista, ja jos me koko aika tehdään näitä rakennuksia lisää vaan, ja hirveän määrä päästöjä syntyy, niin rakentaa niitä, niin onko se niin kuin tavallaan päänlaittamista puskaan, me ruvetaan miettimään sitä elinkaaren aikaista energiankulutusta. Pitäisikö meidän vaan ruveta korjaa vanhoja ja lopettaa kokonaan uusien rakentaminen? Mitä Sami vaikka olet mieltä tästä? No, ei me varmaan voida valita, molempia tarvitaan, mutta kyllä tietysti esimerkiksi 5 vuotta sitten oli purkavan saneerauksen trendi käynnissä, sitä tuettiin sekä lainsäädännön että poliittisen päätöksenteon puolelta. Ja siis purkava saneeraus, mitä se tarkoittaa? Saneerataanko siinä mitään? Siinä vaan puretaan ja rakennetaan uusi? Puretaan osa tai kaikki ja rakennetaan uutta. Vähän tämmöinen oksymoroni, että ei siinä oikeastaan saneerata. Näin se on nyt, ja nyt siitä tietysti purkamista ajatellaan vähän toisella tapaa, mutta edelleenkään korjausrakentaminen ei ole aina kilpailukykyistä uudisrakentamisen kanssa. Eli on edullisempaa monella tapaa sekä teknisesti että taloudellisesti purkaa ja rakentaa uutta. Ja esimerkiksi Tampereen yliopiston ja VTT:n tekemien tutkimusten pohjalta se korjaaminen on kestävämpää varsinkin 10-20 vuoden perspektiiville, joka on tämän ilmastonmuutoksen torjumisen kannalta se keskeinen aikajakso. Mutta regulaatiota, erilaisia prosessien kehittämisiä tehdään uudisrakentamispohjalta, ja se kannustaa siihen uudisrakentamiseen tällä hetkellä. Ja mun mielestä kannattaisi tehdä niin, että purettaisiin jonkin verran regulaatiota korjausrakentamisen puolelta, niin kuin täällä Suomi-areenassakin ollaan tänään kuultu useaan kertaan, niin uudisrakentamisen puolella regulaatiota voitaisiin kiristää, yrityksetkin toivoo sitä ilman, että se taloudellinen kannattavuus tai tekninen toteutettavuus siitä kärsisi, ja se antaisi korjausrakentamiselle paremmat mahdollisuudet. NREP esimerkiksi aamulla tämän puheenvuorossaan, että olisi ihan hyvä, että kiristettäisiin vaatimuksia uudisrakentamiselle, että se sopisi heillekin, mikä on musta ihan raikas näkemys niin kuin kiinteistökehittäjän, developerin ja investorin näkökulmasta. Mites Miisa näet, riittääkö se, että me keskitytään kehittämään tämmöisiä niin kuin vähähiilisiä tapoja rakentaa uutta, vai pitäisikö meidän nostaa vähäksi aikaa niin kuin lapio sivuja, korjailla vaan vanhoja? Niin, tämä on aika kompleksinen kysymys sillä tavalla. On monia sellaisia asioita, mitä me mietitään, että onko ne turhia. Että kun me halutaan ilmastonmuutosta pysäyttää, niin voidaanko me vaan lopettaa kulutus ja voidaanko me vaan lopettaa niin kuin Thaimaan matkat tai jotain vastaavaa. Niin rakentamisesta ei voi miettiä ihan samalla tavalla, koska ihmiset tarvitsevat kuitenkin koteja ja kouluja ja sääsuojia, että ne on niinku ihan sellaisia välttämättömyyksiä meidän selviytymisen kannalta. Ja me tehtiin joskus semmoinen peukaloharjoitus, että tällä hetkellähän pääkaupunkiseudulla on noin 1 miljoona tyhjää toimistoneliötä. Pandemian myötä ja muutenkin niin toimistoneliöitä jää jonkin verran tyhjäksi. Ja me laskeskeltiin, että jos ne kaikki toimistot muutettaisiin asunnoiksi, niin voitaisiinko me lopettaa asuntorakentaminen pääkaupunkiseudulla. Ja se taisi olla joku 2,5 vuotta, mitä me pärjättäisiin rakentamatta, mikä nyt tietenkin on ihan absurdia, että kaikki rakentaminen päättyisi 2,5 vuodeksi niin kuin seinään ja sitten lähtisi uudestaan 2,5 vuoden päästä uudestaan. Se on vaan niin kuin semmoinen ajatteluharjoitus, mutta siitäkin niin kuin me nähdään, että ei me niin kuin ilman sitä rakentamista pärjätä, että rakennukset on joskus väärillä paikoilla ja ne on vääränlaisia ja väestö kasvaa, että kyllä sitä niin kuin rakentamista välttämättä tarvitaan. Ja jotkut meidän jäsenyritykset on tehnyt semmoisia strategioita, että ne on vaikka niin kuin siirtynyt korjausrakentamisen puolelle, siirtynyt ostamaan vaan vanhoja kohteita toistaiseksi, kunnes se uudisrakentaminen vastaa paremmin heidän omaa hiilineutraaliusstrategiaa, eli odottaa tavallaan, että siellä rakennustuoteteollisuudessa ja urakointipuolella niin kuin kehitetään niitä ratkaisuja, jotka sitten oikeasti olisi
vähäpäästöisempiä. Ja niitä ratkaisuja koko ajan tulee lisää, niin kuin 11% pois materiaalipäästöistä, se on tosi hieno tulos, eli koko ajan niitä ratkaisuja niin kuin saadaan lisää. Eli tavallaan, että me voidaan myös niin kuin odottaa, että teknologia kehittyy sillä tavalla, että se rakentaminen olisi niin kuin ilmaston kannalta järkevämpää tulevaisuudessa, mutta sitten siinä pitää niin kuin ottaa huomioon, että sitten meille loppuu asunnot kesken ja se vaikuttaa asuntomarkkinaan ja niin poispäin, joten tosi monimutkainen kysymys. Eli tavallaan se, että kuulostaa, että 1 000 000 neliöä toimistotilaa tyhjänä on paljon ja varmaan Suomessa toinen mokoma, mutta sitten jos se käytännössä oikeastaan ei muuta kuin pariksi vuodeksi vaan niin kuin poista sen tarpeen, niin ehkä tulee sen olot kuitenkin pitää olla uudisrakentamistakin. Mitä mieltä, Riku, miten perustelet sen, että uusia rakennetaan, tai miten Bonava toimitusjohtaja nukkuu yönsä? Mä nukun erittäin hyvin, kiitos vaan. Ja tiedoksi myös JKM suunnittelee heille niitä betonitaloja, että samassa veneessä ollaan. Ei mennä siihen yksityiskohtaan, mutta siis joo, just näin niin kuin sä sanoit, että pelkkä korjaaminen ei riitä. Se ei riitä kasvavissa kaupungeissa asuntojen tarpeen täyttämiseen. Ja tämä niin kuin korjauksen haaste mun mielestä on paljon siinä, että meillä on kiinteistöjä väärillä paikoilla, vääränlaisia ja ne ei sovellu asumiseen. Ne ei sovellu siihen käyttötarkoitukseen ehkä mihin ne on alun perin suunniteltu. Ja siksi me tarvitaan uudisrakentamista. Kaupungistuminen jatkuu globaalisti ja meidän pitää pystyä rakentamaan kaupungit niin kestävästi, niin vähillä päästöillä kuin mahdollista. Ja siinä me pystytään tekemään paljon. Ja tässä suhteessa mä haluaisin nostaa niin kuin keskusteluun myös sen, että sehän ei ole pelkästään sen yhden rakennuksen päästöt ja energiankulutus, vaan se on se kaupunkirakenne, mitä me suunnitellaan ja tehdään. Kun me tiivistetään kaupunkia ja rakennetaan uutta asumista julkisen liikenteen varaan, niin se mahdollistaa sellaisen elämäntavan, jossa sä pystyt asumaan elämään vähähiilisesti. Ja sitten ennen kuin luovutan puheenvuoron eteenpäin, niin pakko sanoa myös, että mä katsoin ympäristöministeriön selvitystä, jossa vertailtiin näitä elinkaaren aikaisia hiilijalanjälkiä, niin kyllähän uudiskohde myös korjauskohteelle pärjää, koska valtaosa uudiskohteista on kumminkin energiatehokkaampia kuin korjauskohteet, ainakin siinä otannassa, mitä mä katoin. Ja se energiatehokkuuden parantaminen on se valtti, millä uudiskohde pärjää sitten siinä elinkaaren aikaisella. Tällähän niin vielä jokunen vuosi sitten perusteltiin aina sitä vanhan purkamista ja uuden rakentamista, että katsottiin vain sitä elinkaarta, eikä itse asiassa kiinnitetty huomioon niinkään siihen, että se valtava piikki syntyy siinä, tai puolet päästöistä tulee siinä. Miten sä, Henna, tiedätkö sä tämän Rikun selityksen? Joo, se hiilipiikki, niin sehän niin kuin vastaa 40 vuoden energiakulutusta, se rakennuksen energiakulutusta, tai 50 vuoden melkein nykyaikana, koska kulutus on niin vähäistä. Ja meillä on niin kuin aikaa odottaa sinne 40-50. Mä oon ihan samaa mieltä, että me rakennetaan 1% on uudisrakentamista. Totta kai me tarvitaan uudisrakentamista, ei me voida niin kuin sitä lopettaa, mutta se, että me ei korjata vanhaa sillä, että kustannukset on jotakuinkin niin kuin samat, jos tehdään tätä saneeraavaa purkava saneeraus. Purkavaa saneerausta, niin se on niin kuin mun mielestä niin kuin huono. Ja ylipäänsä niin kuin tuosta korjaamisesta, mun mielestä meillä on siinä sellainen jonkun tapainen ajatusvääristymä, että kun me korjataan, me ollaan niin uudisrakentamisen maa, että yli 70% meidän kaikista rakennuksista on rakennettu vuoden 60 jälkeen. Yli 70%. Ja vaan niin kuin prosentti ennen 1900-lukua. Et me ollaan niin kuin meillä on Euroopan uusimmat talot, meillä on Euroopassa vähiten niin kutsuttua mikä energiaa velkaa niin kuin meidän rakennuksissa, eli meidän rakennukset on huipputeknisesti niin kuin huippulaatua. Mutta sitten kun me lähdetään niin kuin korjaamaan, koska meillä ei ole sitä kulttuuria, niin sitten me aletaan korjaamaan niitä ihan kuin niistä pitäisi tehdä uusia. Ja tämä on mun mielestä niin kuin suuri ongelma, että eihän missään muussa maassa ole esimerkiksi tällaista asiaa kuin putkiremontti. Et me suomalaiset, me katsotaan niin kuin kalenterista, että okei, että nyt on putkiremontin aika. Ei me niin kuin yhtään katsota, että alkaako ne putket vuotaa, onko jotain, niin kuin jotain tällaisia, vaan me niin kuin varmuuden vuoksi lähdetään korjaamaan ehjää.
joskus se voi olla perusteltua, mutta ei niin kuin sellaisessa mittakaavassa, mitä me tehdään. Tämä on mun mielestä, niin kuin, meidän pitäisi saada tähän korjaamiseen sellainen patinan sieto. Ja, niin kuin, me käydään jossain Tallinnassa ja nautitaan siitä, että se on vähän sinne päin pinnat. Niin meidän pitäisi vähän Suomessakin niin kuin, sellainen pieni epätäydellisyyden sieto. Pitäisikö Sami korjata vain se putki, joka vuotaa, vai mitä mieltä? No se putki ainakin täytyisi korjata, joka vuotaa, mutta ei niiden tarvitse myöskään olla, mun mielestä rakennusten ei tarvitse olla uusia tai vanhoja, että ne voi olla hybrideitä tossakin suhteessa. Meillä ei tällä hetkellä ole mitään järkevää niin kuin jälkimarkkinaa puretuille ja käyttökelpoisille rakennusosille. Ja joku rakennusapteekki tekee hyvää duunia, mutta se on mittakaavallisesti niin kuin aivan ei se ratkaise tätä ongelmaa yhtään millään tavalla. Ja sellainen mun mielestä pitäisi pystyä synnyttämään niin kuin todella nopeasti. Mikä se synnyttää? Onko se niin kuin, markkina luo semmoisen vai pitääkö siihen ohjata niin kuin regulaation kautta, että vaaditaan tällaista? Regulaatiolla voidaan kannustaa markkinaa tekemään ne ratkaisut. Et jonkunhan pitää se järjestelmä luoda ja kyllä ei se nyt varmaan mikään niin kuin julkisen sektorin ajatus ole pyörittää. Se ajatus on se, että julkinen sektori sitä pyörittää, mutta sen täytyy olla jollekin kannattavaa liiketoimintaa. Ja se on mun mielestä yksi sellainen kysymys, että uudisrakennuskohteessakin hyvin voitaisiin käyttää kerran käytettyä tai useamminkin käytettyä rakennusosia, jolloin siitä syntyy tämmöinen niin kuin onko Bonavalla sellaisia niin kuin hankkeita, joissa on kierrätysosia? Ei kierrätysosia niin kuin mitenkään isossa mittakaavassa, mutta olen samaa mieltä siitä, että totta kai se tulee yleistymään. Ihan samalla tavalla kuin kiertotalous on synnyttänyt jo nyt uutta liiketoimintaa, niin mä luulen, että se mittakaava tulee nousemaan tuohon, että myös isompia rakennusosia osataan ja pystytään kierrättämään. Ja sinänsä niin kuin kierrätykseen panostetaan kyllä, mutta se on sitä niin kuin jätteen minimointia ja kierrätysasteen nostamista. Että sehän on rakennusalalla arkea jo tänä päivänä. Siihen voi panostaa vaikka haluaisikin, kun ei ole mitään mahdollisuutta, kun ei mistään saa ostettua käytettyä rakennusosia. Niistä pitää tehdä niin hirveästi selvityksiä tällaisia näin, niin se tappaa kanssa jos niiden pitää niin kuin, ikään kuin täyttää uudisrakentamisen vaatimukset, niin, se tekee sen hankalaa ja kallista. Hölmöä. Miten itse kun on JKM-markkitehtien toimari, eli ollaan niin kuin suurimman yksityisomisteisen toimiston kautta, käytännössä tehdään kaikkien rakennusliikkeiden, developereiden ja investorien kanssa hommia, projekteja. Ja mun näkemys on se, että hyvin usein päädytään niin kuin siihen, että yritykset, meidän tilaajat, rakennusliikkeet tai investorit ei kuitenkaan käytännössä ole sen vastuullisempia ratkaisuissaan kuin mihin laki pakottaa, varsinkin jos se on niin kuin talouden kanssa ikään kuin vaakakupissa. Niin miten me saataisiin teidän mielestä niin kuin näistä vastuullisista ratkaisuista enemmän bisnestä, parempaa ja kannattavampaa bisnestä, niin että se automaattisesti ikään kuin siirtyisi myöskin, niin kuin, että markkinatalous johtaisi siihen, että käytetään vastuullisempia ratkaisuja. Onko teillä ajatuksia, miten me saataisiin niin kuin uutta bisnestä kiertotaloudesta tai vastuullisuudesta? Mikä teidän strategia on? No siis mä oon tuosta kans vähän eri mieltä, että kyllähän yritykset nostaa rimaa yli määräystason. Ne mun alussa antamat esimerkit on sitä, mitä me on tehty yli määräystason, yli minimivaatimuksen, ja ei me olla ainut yritys, joka tekee sitä. Miksi me tehdään sitä? Sehän nostaa kustannuksia, mutta me silti tehdään sitä. No koska sille on tilausta. Meidän asiakkaat haluaa ympäristötehokkaita ratkaisuja, ja siksi me kehitetään niitä ja me haetaan niitä. Ja mä ennemminkin sanoisin, että yksityinen sektori on ollut niin kuin auraamassa latua, avaamassa polkua, ja se kaikki tulee siitä, että liiketoimintaa tänä päivänä ajatellaan kumminkin aidosti vastuullisesti. Ei varmaan kaikki, mutta jos me ajatellaan niin kuin meidän kaltaisia isoja pörssiyrityksiä, niin kyllähän sitä liiketoimintaa on pakko suunnitella ja tehdä pitkäkestoisesti, kestävästi ja ajatella niin, että tämä liiketoiminta on tulevaisuuden kestävää. Minkälaisia kiinteistöjä me tehdään tulevaisuutta varten, jotta me emme pilaa mainettamme ja meidän asiakassuhteet säilyy jatkossakin. Mutta jos tätä haluaisi vauhdittaa, rakennusliikkeet tekee kuitenkin, marginaalit on pieniä ja tekee heikkoa tulosta niin kuin kautta linjan, niin siinähän ei ole hirveästi varaa tehdä niin kuin ei-kannattavia asioita. Jos tämä vastuullisuus johtaa ei-kannattavuuteen, niin sitä ei voi tehdä määräänsä enempää. Miten Sami vaikka näet tämän? No kyllä me kanssa tehdään enemmän kuin määräykset ja lait edellyttää tuossa, mutta mä näkisin, että
Teillä se ei maksa mitään. No, maksaa tietenkin osaamisinvestointeina ja kaikkina muina investointeina, mutta mä näen sen sillä tavalla, että samalla tavalla kuin Riku tuossa suhteessa, että se yksityinen sektori on tässä nyt driving force, ja kyllä sitä pitäisi pystyä päätöksentekijöiden puolelta vähän niin kuin kannustamaan kepillä tai porkkanalla. Ja jos miettii jotain sähkön hintaa vaikka, niin en mä ainakaan tiennyt meidän sähkösopimuksen hintaa vielä 2 vuotta sitten, nyt mä kyllä tiedän sen sentilleen, ja että kyllä siellä täytyy tulla sen tyyppisiä kannustimia. Ja sen takia rakennusala on mahtava, koska tällä hetkellä, koska meillä on potentiaali olla innovaatioala, eli mitä tämä ei ole ollut 10 vuosiin, ja tänne tulee nyt taitavaa porukkaa tekemään, koska tämä kiinnostaa, ja meillä on ratkaisun avaimet, meidän on pakko tehdä jotakin, niin kyllä mä toivon, että myös lainsäädäntö ja päättäjät ja poliittiset päättäjät niin kuin antaa voimaa tähän hommaan. Miisalla on suu jo puoliksi auki. Joo, kyllä mä näkisin, että regulaatio voi olla myös mahdollistavaa. Että Riku tuossa aikaisemmin kertoi, että olette tehnyt tavoitteen, että kaikki kohteet olisi A-energialuokkaa, mutta vaikka 10 vuotta sitten semmoisen tavoitteen tekeminen olisi voinut olla aika vaikeaa, koska mikä on A-energialuokka ja miten se lasketaan. Mutta se, että me saatiin tämmöinen mekanismi energialuokkien niin kuin arvioimiseen, millä joka ikiselle kohteelle on selkeät ohjeet, että miten se lasketaan. Kaikki meidän markkinassa tekee sitä, kohteita voi vertailla keskenään ja sen jälkeen voi ruveta tavoittelemaan niin kuin markkinaa parempaa tulosta. Mutta ilman tätä työkalua tälle energialuokan laskemiselle se ei olisi ollut mahdollista. Se olisi ollut vaan, että toivottavasti julistaisitte olevanne parempia kuin muut ja sitten meidän pitää vaan niin kuin uskoa sitä, että se ei ole niin kuin viestinnällisesti yhtä voimakasta. Ja Joo. Vieläkö tulisi? Tulee vielä vähän. Meidän edellinen hallitushan tuossa uudessa rakentamislaissa päätti, että rakentamisluvan liitteeksi pitää nyt tehdä ilmastoselvitys vuoden 2025 alusta, eli hiilijalanjälkilaskenta sen kaikista materiaalipäästöistä. Ja tämä on niin kuin esimerkki vähän samanlaisesta työkalusta, jonka avulla me voidaan sen jälkeen laittaa niin kuin kaikki rakennukset ja kohteet tavallaan paremmuusjärjestykseen ja arvioida, että kuka on aidosti vähähiilisempi kuin toiset, ja se luo semmoisen niin kuin kilpailun, jonka kautta on mahdollista olla markkinaa parempi. Tai ainakin saada viitearvoja siihen tekemiseen, koska sit myös täytyy muistaa, että rakennukset on hyvin erilaisia, että se ei välttämättä ole silleen kilpailu siitä. Siinä on muitakin arvoja, elinkaaria ja muita hommia, mutta ainakin saada jotain viitearvoja siitä ja jotain, mitä tavoitella. Kyllä. Miten Henna, mietin tästä, kyllähän me ollaan niin kuin, ihmiskunta on pystynyt luopumaan kätevien tuotteiden niin kuin DDT:n tai asbestin tai kreosootin tai freonin käytöstä, vaikka ne on ollut hyviä siinä, koska ne on ollut niin vaarallisia ihmiskunnalle, on kielletty ne. Voitaisiinko me vaan kieltää niin kuin, vaarallisen rakentamisen jatkaminen? Jaa, no mun mielestä niin kuin rakentamista pitäisi jotenkin muutenkin ajatella kuin tällaisena tosiaan niin kuin teknis-taloudellisena toimintana, ja siinä pitäisi ottaa huomioon niin paljon kaikkea muutakin, että en mä tiedä, että ja se, että me tehdään jo, me ollaan tällainen insinöörikunta, niin kuin suomalaiset, me tehdään jo tosi hienoa, teknisesti tosi hienoa rakentamista. Et mä en olisi siitä niin kauhean huolissani. Tästä energiatehokkuusluokasta, niin se on laskennallinen ja siinä on omat heikkoutensa. Se on suht koht toimiva, kun me puhutaan niin kuin uudisrakentamisesta, mutta kun me puhutaan vanhoista rakennuksista, se johtaa ihan iloisesti harhaan. Eli Helenin omien tilastojen mukaan niin ne heikot energiatehokkuusluokaltaan heikot rakennukset esimerkiksi Helsingissä, niin ne on siellä Kruununhaassa ja Töölössä, ja ne on oikeasti Helenin tilastojen mukaan niitä niin paremmassa, se on parhaimmassa päässä, niin kuin monta askelta ylempänä. Eli meidän nämä laskelmajutut, ne ei tunnista tiettyjä asioita, kuten painovoimasta ilmanvaihtoa ja tiiliulkoseiniä ja kaikkea tällaista, että meillä on niin kuin heikkouksia, me ei pidä niin kuin sokena myöskään niin kuin pestä itseämme puhtaaksi tällaisilla niin kuin taulukoilla ja A-luokilla ja näin. Et nyt mä kuulin just, että yksi uudiskohde, niin se haluttiin tehdä painovoimaisella ilmanvaihdolla, mutta sitä ei sen takia tehty, että rakennusliikeseuttaja olisi sitoutunut tekemään vain A-energiatehokkuusluokan rakennuksia. Ja sitten sitä ei voinut tehdä. Et kyllä se mun mielestä on jotenkin niin kuin vähän sääli, että me laitetaan sinne uutta tekniikkaa, joka on 5-10 vuoden päästä
me ollaan taas tehty lisää korjausvelkaa. Me laitetaan sinne ilmanvaihtokoneessakin, niin voi tulla niin kuin 5 vuoden päästä jo sellainen vaihe vastaan, että varaosia ei saa. Niin mun mielestä on pikkasen, meidän pitäisi miettiä, että miten me pystytään tekemään mahdollisimman niukoilla resursseilla, mahdollisimman niukoilla materiaaleilla, mutta kuitenkin niin kuin sellaista kaunista ja jotenkin hienoa ympäristöä. Kyllähän tuossa siis, mä kuulin tämmöisen, en ole tarkistanut, mutta haluan uskoa, koska kuulostaa hauskalta, että Ruotsissa esimerkiksi ilmamäärien täytyy vaihtua vain puolet harvemmin kuin Suomessa. Kyllä. Eli tässä on tämmöistä niin kuin IV-tekniikan lobbaus paljon mukana. Pitää Todella olla isot paljon. koneet ja pitää, jos korjataan vanhaa rakennusta, niin koko ullakko pitää täyttää IV-koneella, että saadaan kunnon ilmanvaihto. Ja sama olosuhde Ruotsissa tai jossain muualla, niin ei tarvitse tehdä, painovoimainen ilmanvaihto riittää ihan hyvin. Niin sitten kun on joku korjauskohde, missä on 100 vuotta pyöritetty samantyyppistä toimintaa ja kaikki on pysynyt hengissä ja sitten kun tullaan korjaamaan sitä, niin yhtäkkiä se niin kuin on aivan täysin riittämätön, että mitään ei voi tehdä. Ja kyllähän se kertoo, että nämä tämmöiset massiivitiiliset talot Kruunuhaassa, painovoimainen ilmanvaihto tai 300-vuotiaat hirsitalot, niin jotainhan on tehty oikein, kun on edelleen olemassa. Ja sitten tämä sandwich-elementtitekniikka 70-luvulta, niin ne rupeaa pikkuhiljaa happanemaan ja homehtuu pois. Että kyllä me varmaan olisi myös oppimista siitä, että miten on rakennettu aikanaan. Kyllä. Meillä rupeaa pikkuhiljaa täällä aika loppumaan, eli jonkunnäköistä yhteenvetoa lähdetään tekemään. Vielä fakta, mikä ei ole tossa, mutta siis hyvä tietää. Maapallo tällä hetkellä me ihmiskuntana päästämme noin 4 kertaa enemmän hiilidioksidia ilmakehään kuin mitä meidän hiilinielut, eli maaperä ja metsät ja meret pystyy sitomaan. Eli me ollaan niin kuin kaukana siitä tilanteesta, että oltaisiin niin kuin kestävässä tasapainotilassa. Ja niin kuin ymmärretään, kun ollaan näin kaukana siitä tasapainosta, niin ilmastokriisiä ei todennäköisesti pysty ratkaisemaan nykyisillä toimilla. Tai voi olla, että joku on eri mieltä tästä, mutta minusta näyttää siltä, että tämmöinen niin kuin yritysten innovointiin tai tämmöiseen niin kuin oma-aloitteisuuteen riittävä tai niin kuin perustuva toiminta ei välttämättä tule riittämään näin ison tämmöisen niin kuin gapin kuromiseen kiinni. Ja jotta me päästään näihin hiilitavoitteisiin, niin ainakin itse olen sitä mieltä, että se, mitä ihmiskunnan tai meidän Suomen etenkin tässä niin kuin edelläkävijänä olisi hyvä tehdä, niin olisi, mun ehdotus on 2 asiaa. Eli just mitä Samikin tuossa puhui, niin tämä regulaation puuttuminen sillä tavalla, että jos me voidaan tehdä korjausrakentamisesta houkuttelevampaa tavalla tai toisella, ja ehkä sitten taas uudisrakentamisesta vähän niin kuin asettaa sille enemmän vaatimuksia just muuntojoustavuuden tai elinkaaren pituuden tai materiaalipäästöjen suhteen, niin nämä ohjaa oikeaan suuntaan ja toinen teki rahoitusinstrumentti, että minkälaisiin hankkeisiin saa rahoitusta ja minkälaisella korolla tai kuinka helposti. Et näillä saisi niinku tavallaan samat pelisäännöt ja raamit kaikille, mutta miten te näette, mitkä on teidän niinku ehdotuksia, miten saataisiin maapalloa pelastettua tuleville polville? Haluatko sä, Henna, vaikka aloittaa? Mitkä on radikaalit ratkaisut? Joo, no musta tosiaan niin kuin meidän pitää niin kuin ratkoa isoja asioita. Että mä tässä niin kuin ehkä lainasin tätä Ursula von der Leyenin ajatusta tästä New Bauhausista, että hän toi niin kuin esille, että tekniikan ja talouden rinnalle niin meidän täytyy nostaa nämä kulttuuriset ja muotoilu ja innostaa ihmisiä tähän uuteen elämäntapaan. Että mä ainakin näen koko ajan, että ihmiset on tosi kiinnostuneita asioista ja ihmiset haluaisivat, että asiat menisivät niin kuin oikeaan suuntaan. Että meidän pitäisi niin kuin yhdistää näitä asioita eikä katsoa vain sitä niin kuin teknistä suoritusta. Että jotta ne rakennukset on sellaisia, että me halutaan ja meidän jälkeiset sukupolvet haluaa niitä korjata, niitä ylläpitää, jotta me voimme niissä itse hyvin, niin mun mielestä meidän pitäisi panostaa näihin asioihin. Ja sitten tosiaan pitää itse huolta myös näistä. Ja sitten se, mistä me ei ole lainkaan puhuttu, joka on mun mielestä Suomelle mieletön mahdollisuus ja vientimahdollisuus, on puurakentaminen. Et me ollaan siinä vielä, niin kuin Ranska teki päätökset julkisista rakennuksista, oliko se 40% pitää rakentaa puusta. Meilläkin julkinen puoli menee ihan suht mukavasti, mutta niin kuin asuntorakennuspuoli, niin hybridirakenteet, eli niin kuin puun ja betonin yhdistelmä, meillä olisi paljon niin kuin tällaista näin. Ja jotenkin mä sitä niin kuin odotan, että koska me päästään niin kuin tähän vientijuttuun kanssa. Kuulostaisi luontevalta, että Suomesta tulisi niin kuin puurakentamisen tämmöinen niin joo, osaamisen edelläkävijä.
Joo, mä oon Hennan kanssa täysin samaa mieltä siitä, että esimerkiksi vaikka arkkitehtuuri ja estetiikka ja tämän tyyppiset asiat on tärkeitä, koska niitä rakennuksia, mistä ihmiset pitää ja jotka on kauniita, niin niitä halutaan säilyttää. Ja se on. Yritysten näkökulmasta mä toivoisin, että nyt me tiedetään, että meidän pitää tehdä paljon, niin nyt pitäisi olla sellainen konkretian aika, että nyt tarvitaan ihan käytännön toimintamalleja ja selkeitä välitavoitteita siihen, että mitä tehdään, jotta yritykset voi investoida osaamiseen tai mihin ikinä se tarvitaankaan se investointi tehdä ja pystyvät olemaan varmoja siitä, että se investointi on relevantti vielä vuosien päästä. Et nyt meillä on niin paljon tekemistä, että jos me kaikki hosutaan eri suuntaan, niin tästä ei tule valmista. Ja toivoisin, että Suomi olisi ainakin joillain osa-alueilla niin jatkossa tämmöinen kestävän suunnittelun ja rakentamisen edelläkävijämaa, koska se takaa, että meidän tekeminen täällä on kiinnostavaa kansainvälisesti ja se on myös liiketaloudellisesti järkevää ja se mahdollistaa sen panostamisen siihen kestävyyteen. Ja me ollaan oltu niin kuin tasa-arvon ja koulutuksen ja terveydenhuollon suhteen edelläkävijämaa esimerkkinä muille maailmassa, niin miksei me voitaisiin olla kestävässä rakentamisessa? Voitaisiin olla, se on mun mielestä enemmän päätöskysymys kuin mikään muu. Niinpä. Miisa? No mä komppaan teitä siitä näkökulmasta, että munkin mielestä on ihan selvää, että me mielellään suojellaan niitä rakennuksia, jotka on meidän mielestä kauniita ja arvokkaita. Että niistä ei yleensä tule debaattia, että se on enemmän ne, joiden arvoa me ei täysin nähdä, jotka on sen purkuuhan alla. Mutta tämän paneelin kiintiöinsinöörinä niin mun on pakko todeta, että päästöt vähenee vaan päästöjä vähentämällä. Ja siihen on niin kuin 2 tehokasta keinoa rakentamisessa ja uudisrakentamisessa. Se on se hiilijalanjäljen päästörajat sinne rakentamislupaan. Me tiedetään, että ne tulee voimaan 2025, mutta me ei tiedä, mitä ne on. Markkina ei osaa niihin valmistautua, koska me ei olla saatu kuulla, että mikä sen potentiaalinen raja-arvo voisi olla. Me tarvitaan ne. Niiden pitää olla sen verran tehokkaita, että se laskenta ei ole pelkkää byrokratiaa, vaan se ohjaa markkinaa oikeasti muutokseen. Ja sitten tuonne korjausrakentamispuolelle 99% suomalaisista rakennuksista on kuitenkin olemassa olevia, että vaan se 1% on sitä uudisrakentamista, niin sinne tarvittaisiin massiivinen korjausrakennusaalto, että niiden energiatehokkuus saataisiin samaa tasoa kuin tuo uudisrakennuksen puolella, niin sillä saataisiin päästöjä vähennettyä. Okei, hyvä. Mites Riku, saat vallan diktaattorina päättääkö maapallon puolesta? Miten me muutetaan rakennusalaa? No, kyllä mä ajattelen, että rakennusala tai ylipäätään vihreä siirtymä ei tule tapahtumaan ilman yritysten toimintaa. Eli ainoastaan tekemällä, rakennusala kehittyy rakentamalla. Mutta rakentamiseen liittyy aina se, että se tehdään julkisen sektorin valvonnan alaisuudessa. Se on ihan oikein. Ja se tuo tälle toimialalle sen luonteen, että kukaan ei voi yksin tehdä muutoksia. Ja tätä vastakkainasettelua pitäisi päästä purkamaan. Sitä on aivan liikaa, se ärsyttää mua ihan suunnattomasti. Julkisen ja yksityisen sektorin pitäisi ymmärtää, että me olemme samalla puolella, me emme ole eri puolella. Se näkyy konkreettisesti esimerkiksi siinä, että niin yritykset kuin valtiotkin on asettaneet toinen toistaan kunnianhimoisempia tavoitteita päästövähennyksille. Pitäisi ymmärtää, että me pystytään saavuttamaan ne vaan silloin, kun me tehdään töitä yhdessä. Ja kun meillä on ne kunnianhimoiset päästövähennystavoitteet ja me ollaan aika kaukana niistä tänä päivänä, me ei tiedetä edes niitä keinoja, millä me päästään. Sehän tarkoittaa sitä, että meillä on tosi kova tarve innovaatioille. Ja miten ne innovaatiot mahdollistetaan rakennusalalla? Ei ainakaan reguloimalla rakentamista lisää. Regulaatio, rajoitukset on innovaatioiden vihollinen. Ja siksi mä olen sitä mieltä, että toimijoille pitäisi antaa enemmän vapauksia, jotta me mahdollistetaan innovaatioiden syntyminen. Niiden innovaatioiden, jotka tulee viemään kiinteistö- ja rakennusalan kohti vihreätä tulevaisuutta. Harmi, että joskus löydettiin kohta, missä ollaan ihan eri mieltä, niin aika mennään loppuun. Tämä oli strateginen valinta. Tämä tuli tähän loppuun. Mutta sanokaa vielä niin kuin, uskotteko te, nyt on siis, meillä on 30 sekuntia aikaa, mutta kukin, että uskotteko te, että me päästään, tai rakennusala pääsee tähän hiilineutraalisuustavoitteeseen vuoteen 2035 mennessä? Onko se mahdollista 12 vuotta? Pystytäänkö me siihen? Sinne ei meidän ole muuta pitää tähdätä. vaihtoehtoa. On se mahdollista. Me eletään jännittävää aikaa, kun yritykset puskee ilmastonmuutosta niin kovasti vastaan, ja kyllä mä uskon, että yritykset aikoo sen ongelman ratkaista, saa ne sitten tukea poliittisesta päätöksenteosta tai ei. Joo, uskon myös. Ja oikeastaan sen takia, koska mitä Riku sanoi, niin mun mielestä on vahva yhteishenki siellä, ja yhdessä tekemällä tämä onnistuu. Ei silloin, niin kuin
ja kun Henna sanoi, ei ole vaihtoehdot on vähissä. Joo. Hyvä. Hei, suuret aplodit meidän upealle puhujaporukalle. Kiitos kaikille. Kiitos.